Täällä nätissä iltatuulessa kesäisissä olosuhteissa mennään Maestro 35 tahdissa. Tässä näkyy navigointilaitteet Rhein-Marinin karttaplotteri ja Daytonin navigointilaitteet kompassi suunta. Meillä on kevyt keli, vauhtia nyt solmuu kuitenkin täällä. Tuulta ei ole paljon, mutta ihan näkysti kulkee. Meillä on pinnu ylhäällä. Tässä on uusi aurinkopaneeli, mikä on tänne veneeseen vaihdettu. Pelastuslautta ja ihan uudet vantit, on pakko näyttää. Eli molemmin puolin just vaihdettu uudet vantit. Tämä vene on rakennettu 2001 ARC-kisaan, eli Atlantin ylityskisaan, ja on siksi hyvin avomerivarusteltu ollut alusta asti. Sopii hyvin avomeripurjehdukseen, saaristopurjehdukseen, matkapurjehdukseen, perheelle, pariskunnalle tai vaikka yksin purjehduttavaksi. Tämä vene on helppo purjehtia yksin juuri siitä syystä, että tuolta sitloidasta käsin on helppo hanskata kaikki purjehdin nostot ja laskut. Tässä on keulassa 2 rullajenoa, joka on erityistä. Tälle veneelle yleensä löytyy vain 1 rullajenoa keulasta. Se 44 ihan uusi vene etumaisena ja 26 neliöä BBC sin ylkään uusi purje on toisen. Keulasta löytyy lankkuri, sähkövinkki ja mukavasti kohdistetään oikein hyvä kello. Tuossa päällä näkyy nyt noin 80 spinaatteria, joka antaa hyvän vauhdin tämmöisessä kevyessä kesäkelissä. Mutta mukava menoa Maestrolla. Jos tykkää Balticista, avauksesta, H-veneestä, luonnista, tykkää varmaan tästä Maestrolla. Se on vakaa vene, kulkee kivasti ja sopii kaikkiin olosuhteisiin. Ja avomeripurjehdusta helpottaa myös autopilotti tuolla sitlaarissa. Antaa vähän vapautta. Siinä on kaikkea yksin purjehtia.